Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. No, näyttää siltä, että oli just niin kuin minä vähän ennakoinkin. Eli Kiina aloittaa nyt vasta nämä massiiviset sotaharjoitukset ja jatkaa tietysti sillä omalla jyrkällä uhuittelulinjallaan. Mutta tämä koko Pelosin vierailu oli ilman muuta vain showta. Ja siinä Kiina pelasi yhteen, koska tosiaan Joe Biden on kultakaivos, oikein semmoinen paras mahdollinen vaihtoehto Kiinalle, heikko Yhdysvaltain presidentti. Ja Pelosillahan nyt ei ole, hän on vain edustajuuden puheenjohtaja, vaikka hän on kolmas hierarkiassa, niin hän ei nyt varmastikaan ole mikään sotilas eikä muu vaikuttaja. Mutta tämä on tietysti ollut epädemokraattinen puolue, on epätoivoinen. Sinne Joe Bidenin kunto on niin huono, ja hän olisi taas sotkenut kaikki asiat, että häntä ei voinut lähettää. Mutta koska nyt juuri republikaanipuolella on kritisoitu koko tätä Bidenin Kiinan politiikkaa, niin semmoinen show piti nyt sitten järjestää. Mutta edelleenkin, siis Kiinan armeija on jo ohittanut iskukyvyssään, niin arvelevat asiantuntijat, Yhdysvallat, ja sillä on erityinen kyky, että se pystyy iskemään Yhdysvaltain tietoliikenneverkkoihin, näihin satelliitteihin ja muihin. Eli Kiina on todella suuri uhka Yhdysvalloille. Ja sen takia Yhdysvaltain se päähuomio sotilaallisesti on Kiinan suunnassa. Sille ei voi mitään. Ja se on se maantieteellinen tosiasia, mitä meidän suomalaistenkin on hyvä ymmärtää ja ottaa huomioon. Yhdysvallat ei voi tulla tänne Euroopan avuksi, jos siellä Tyynellä merellä vähäkään uhka nousee tai Lähi-idässä. Tämmöinen maailma meillä on. Jos haluat olla pohtimassa näitäkin asioita, niin älä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Peukuta, jos tykkäsit, minä peukutan teille. Ja mennään uusien haasteiden eteenpäin niiden äärellä. Saan nähdä, mitä kaikkea vielä tämän Joe Bidenin presidenttiaikana, mitä kaikkea järjettömyyttä ja hullutusta tässä maailmassa vielä tapahtuu. Se on, kun jos ei ole oikeata johtajaa, niin niinhän siinä käy, että kun kissa puuttuu, niin hiiret hyppii pöydälle. Tämmöistä maailmassa me elämme. Mutta ollaan toivokkaita, että vielä jotain tapahtuu. Siellä on välivaalit Amerikassa ja presidentinvaalitkin sitten 24. Jos se Joe Biden pystyy sinne asti olemaan, niin toivon mukaan sitten saadaan Yhdysvaltain presidentti, olihan sitten mistä puolueesta tahansa, sellainen, joka kykenee Amerikkaa ja länttä johtamaan. Kiitos paljon. Hei hei!